Noniin, hei tervetuloa Kuka kysy podcastiin, Suomen vähiten kysyttyyn, toivottuun ja eniten canceloituun podcastiin. Minä olen Tirppa T ja studiossa kanssani on. Tällä on Jonathan Annala. Ja täällä on myös Jere. Yes. Kaikki. Hei, ja kiva jos oot messissä mukana ja Kyllä. ei muuta kuin mennään jakson pariin. Onkohan nämä mun kuulokkeet nyt hyvin? Siitä mä en tiedä, se ei oikeastaan mua liikuta kyllä, että miten sä niitä pidät. Mä heitän tähän itsensä silleen, että kun ollaan taas kolmistaan, niin semmoinen vanha klassinen, että moro sanoo poro kuin jäkälä loppu. No näinhän se on jo tosiaan. Kiitoksia. Kiitos. Ei mitään, tänään tulee vähän tämmönen tiiviimpi jakso ja ihan alkuun mainitten, että meidän sosiaalisia medioita löytyy. Ja niitähän löytyy. Jep, ja löytyy. Podcastit tulee nykyään sekä Spotifyhin että YouTubeen. Spotify Kuka kysy podcast, YouTube Kuka kysy podcast, TikTok Kuka kysy podcast ja oma Instagramini on @tirppat3 Joo, ja oma Instagrami on Jonathan Annala. Joo, löytyy oikeastaan myös TikTokista Jonathan Annala. Siellä nyt ei hirveästi kontsaa ole vielä, mutta kyllä sinne jossain kohtaa rupeaa tulee. Joo, ja yhtä lailla täällä Instagrami löytyy myös Jere-Haapkari ja TikTokissa löytyy Jerpex nimellä. Sinne tulee välillä sitä sun tätä näin. Oma TikTok aktivoituu jossain vaiheessa, kun hommaan uuden puhelimen sitten jonain Joo, ja siinä vaiheessa, kun saadaan 1000 seuraajaa vaikka TikTokkiin, niin sit rupeaa paukuttaa livejä. Kyllä. Elikkä menkää seuraan TikTokia. Sinne tulee hyvää rompetta. Kyllä nimenomaan rompetta. Jep. Mut hei, tosiaan kiva, jos oot messissä. Toivottavasti annat myös meille tilauksen YouTubessa ja Spotifysta, jos kuuntelet, niin paina seuraan nappia, niin et missään jaksoja ja anna meille vaikka 5 tähteä ja sun kavereille. Se on tärkeetä. Ja vielä YouTubesta laittakaa ajastin. Jos olette kovia Kuka kysy podcast-ohjelman faneja, niin laittakaa se kello päälle, niin te tiedätte aina milloin tulee uusi jakso, niin ei tarvitse aina etsiä sinne hakukenttää. Toki voitte niinkin tehdä. Voitte toki niinkin tehdä, mutta se on taas eri asia sitten siinä. No, mutta tuossa seinän toisella puolella joku vähän rämistelee, mutta koitetaan olla antaa se häirittämään. Ei se rämistelkö, me rämistellään takaisin. Jep. Mut joo, hei, meillä on hyvä jakso tänään tiedossa. Kerropa meille, Tirppa, johdata meidät. Mistä me puhutaan tänään? Tänään puhutaan vähän ulkonäköpaineista ja ulkonäöstä ylipäätänsä. Tämähän on meille pinnallisille ihmisille erittäin hyvä aihe. Tässä on niinku 3 alfaurasta, niin tää on oikeastaan sellainen aihe, mistä niinku varmasti löytyy kamaa, mutta yritetään tiivistää mahdollisimman hyvään pakettiin tää aihe, ja musta tuntuu, että tää on ehkä semmoinen jakso, missä ehkä niinku muutkin ihmiset pystyy samastumaan näihin asioihin. Varmasti. Ja jos oot nainen, jolla on ulkonäköpaineita, niin Tirppa T Instagram DM voi tulla laittaa kuvia, niin mä kehun sua sitten kauniiksi. Ja mulle voi tulla laittaa, mä löydän itteni aina oikeastaan, kun mä lähden juttelemaan naisille tai ylipäätänsä tuon deittisovelluksissa, niin mä löydän itteni aina yhdestä tilanteesta. Se, että musta tulee yhtäkkiä joku terapeutti. Että yhtäkkiä se meneekin siihen, että me ei enää tutustuta toisiimme, vaan se menee oikeastaan siihen, että mä oon terapeuttina ja mä kuuntelen toisten huolia ja murheita. Ja sitten mä oon siinä silleen, että kyllä sä riität. Sä oot just hyvä noin. Ja sitten kun ne saa sen hyväksynnän ja sen, että kaikki on hyvin, niin yhtäkkiä hups heijaa, kun ei enää kiinnostakaan. Sulla on tuo sydänpaitakin tuossa oikein tulee niinku söpösti, että se on tässä. Se kantaa se. No itsehän teen siinä vaiheessa, kun joku alkaa terapeutiksi mua hakemaan, niin alan koustaamaan. Se on kyllä paskinta mahdollista, mitä voi oikeasti tehdä. Siis mä oon aina kavereiden kanssa. En koustaa, poistan vaan matchin siinä vaiheessa, jos joku alkaa mulle märiseen. Siis oikeasti mulla itse asiassa, nyt on pakko kertoa nopeasti tämmöisestä, no ei nyt deittailuhommasta, mutta siis tuli ihan järjettömän hyvä fiilis. Pari päivää sitten, tästä koko hommasta on ehkä niin kuin noin 4-5 päivää aikaa. Joo. Ja selasin Tinderiä. Okay. Ja se on mulle semmoinen sovellus, että mä selaan sitä silloin tällöin millään isolla niin kuin, potentiaalilla. Silloin tällöin ehkä se, mutta fakta on se, että sua ei tuu kukaan kotota hakee. Sun on pakko myös niin kun tehdä asioiden eteen jotain, niin tänä päivänä se väylä siihen, että sä voit ehkä joskus löytää jonkun, voi olla toki tosi epätodennäköistä, mutta se, että sä oot tommosissa deittiäpeissä, niin silloin tällöin seurailen sitä. Ja mä sitten menin swipeileen tuo Tinderissä ja sitten mä löysin ihan hiton kivan olosen mimmin sieltä tai tuli niinku vastaan. Ja että okei, että minkälainen tää on. Mä kattelin niitä kuvia siinä ja oli todella semmoinen niinku, ei ollut ehkä niinku samanlainen kuin mitä, jos te katsotte Tinderiä, niin siellä aika paljon niinku, profiilit on aika lailla samat. Niin. Ja tää profiili oli sitten sellainen, että
tää osui mun silmään ensinnäkin niin kuin pinnallisessa näkökulmassa, että erittäin hyvän näköinen ja kaunis viehättävä nainen. Ja se, mistä mä tykkään erittäin paljon, on se, että hymy. Ja siellä oli yksi kuva, missä hän hymyili, ja oli meinaan tajuttoman hyvän näköinen hymy. Oli hyvä kuvaus profiilissa. Ja sit mä mietin silleen, että voinko mä jättää mun mahdollisuudet siihen, että mä heitän tän tänne oikealle, mutta meillä ei tuu ikinä mätsiä. Niin mä ajattelin, että nyt mun on pakko niinku tehdä asian eteen jotain. Tää kuulostaa ihan kauhealta. Mä menin ja kirjoitin sen nimen IGC:n ja mä yritin niinku löytää tän tytön Instagramia. Ja sit mä löysin sen. Vähän siellä joku vastataan puhelimeen. Löysin tän Instagram-profiilin, aloin seuraa, laitoin tietenkin tykkäyksen Tinderissä. Hän alkoi seuraa mua takaisin. Sitten siitä hetkisi, niin meille tuli matchi Tinderissä. Ja mä olin vaan silleen, että 2 yhdellä iskulla, tää oli kova. Ja sitten vähän aikaa juteltiin ja tuli tosi hyvä fiilis, mutta sitten tapahtui tää, mitä mulle käy todella usein. Hän kysyi multa kysymyksen ja mä vastasin siihen. Mä oon yleensä muutenkin sanonut, että jos multa kysytään todella sellainen laaja kysymys, mä en osaa tiivistää niitä, kun on niin paljon asioita. Niin mä heitin sitten semmoisen todella pitkän viestin siihen, ja mä olin silleen, että okei, että se ei ole nyt 3 päivää vastannut mitään. Ja mä olin, että okei, että tässä nyt on käynyt joku juttu taas, että mä taas kusin kaiken. 4 päivän päästä mä katsoin, että okei, se on poistanut mun mätsi. Että mä olin, että voi paskaa. Että tästä nyt ei niinku, että nyt tapahtui taas tää klassinen. Joo. Mä menin kattoon, niin se jo IG:ssä ainakaan unfollowannut mua. Ja mä olin, että okei, että tosi jännä. Ja no, en antanut häiritä sen. Mä olin, että okei, että se meni siinä ja uutta matoa kokkuun. Ja sitten tuossa eilen mä katsoin, että se oli laittanut Instagram-story jonkun kuvan. Ja mä ajattelin, että mun on nyt pakko niinku tehdä jotain. Että mä laitoin sille silleen niinku hyvän kehon, että hei, että sä näytät hyvältä. Ja sitten se vastasi siihen silleen, että oikeasti, että todella, että niinku kiitos. Ja mä olin vaan, että okei, että tää vastasi mulle. Sen jälkeen se laittoi vielä ääniviestin perään. Ja hän selitti silleen, että hei, että mä näin, että sä olit laittanut mulle Tinderissä viestiä, ja mä luin sen kaikki viestit, ja pahoittelen vaan se, että hän poisti siis Tinderin, että hänellä vaan ei ollut niinku resursseja vastata enää Tinderissä, eikä hän halunnut niinku jokaiselle erikseen mainita, että hän poisti mut täällä. Tai niin kuin hän poisti Tinderin, että jos haluat jutella, niin hän on täällä, ja hän oli todella otettu ja oli todella ihanaa, että mä tulin laittaa hänelle viestiä siellä IG:ssä. Ja mä olin vaan silleen, niin kuin noin pitää toimia, siis tolla tavalla, että toi niinku osoitti vaan sen, että hän oli otettu siitä, että mä laitoin viestiä, ja hän luki vielä ne kaikki mun viestit, että se ei ollut vaan se, että siellä oli joku iso viesti, hän ei jaksanut lukea, niin poisti sitten matchin, vaan se oli sitten, hei, että mä luin ne viestit, mutta hän vaan poisti Tinderin, että ei ollut enää resursseja niin kuin pitää sitä, ja mä ymmärrän sen täysin. Ihan se, mutta se, että niin kuin, noin pitäisi deittimaailmassa toimia, että erittäin fiksusti, ja mulle jäi sitä hyvä fiilis, että hän huomioi mua, eikä vaan ollut silleen, että hän vaan niin kuin on valmis dumppaamaan, koska ei niin kuin tullut tarpeeksi viehättävä ihminen. Ja mun mielestä niin kuin noin pitäisi toimia. Hyvä, että homma päättyi sitten niin sanotusti sen suhteen onnellisesti. Mutta ja toivottavasti olisi jatkoakin. Niin, saa nähdä nyt mitä käy. Saa nähdä. Mutta mennään itse aiheeseen. Mennään aiheeseen. No niin. Ja ihan alkuun niin tuohon ulkonäköpaineisiin liittyen niin kiinnostaisi tietää, että onko teillä, tai varmasti jokaisella on ollut jotain ulkonäköpaineita ainakin jossain vaiheessa elämää, niin minkälaisia ulkonäköpaineita teillä on ollut ja mistä asioista? Voi pojat, niitä on vaikka kuinka paljon. Onhan niitä. No kertokaa joku. No heitä. No mulla ainakin on silloin aikoinaan nuorempana silleen yläasteen aikana, kun olin 15-vuotias, niin oli jo silloin ollut paljon vatsavaivaa ja sun muita. Niin todettiin, että toi krooninen suolistosairaus sitten. Ja, sitä oli just sitä murrosta aikaa, että oli tullut vähän kasvupyrähdystä ja silloin oli tosi semmoinen niinku hoikka ihminen ja tälleen se nuoruuden aikaa tälleen tuli tehtyä kaikkea ja muutenkin niinku oli hyvä fiilis itsestä. Niin sitten kun tätä sairautta alettiin sitten tietenkin sitten tutkimaan ja sai sitten oikein sopivat lääkkeet siihen ja näin, niin toi suolisto alkoi sitten toimimaan niin kuin normaalia tapaa. Ja ennenhän tätä mä olin tottunut syömään muutenkin niin kuin kaksinkertaisia ruokamääriä, että mä saan sen saman ravinnon mitä normaalisti muut ihmiset. Ja sitten kun se lääke alkoi parantaa suolistoa ja söin edelleen sitä saman määrän ruokaa, mitä olin tottunutkin, niin tietenkin se toi sitä painoa tosi paljon lisää. Et se oli se 1 vuosi, kun sitä painoa tuli niinku, no en nyt osaa sanoa paljon, mutta sanotaan, jos 10 kiloa, 15 kiloa sanon, niin välttämättä hirveästi valehtele. Sillä, että se näkee, että oli niinku pyöristynyt yhtäkkiä. Niin se toi aika isosti semmoista niinku huonoa omatuntoa niinku itselleen, että hetkonen, että nyt ei ollakaan enää niinku
laihana ja enää ei voi niinku syödä ihan missä mitä sattuu ja niin isoja määriä, että nyt täytyy tehdä jotain asioilla niinku muutoksia. Niin silloin tuli vähän semmoinen, että nyt ei niinku ole niinku itterin kanssa kaikki ihan kunnossa, kun se niinku tuli niin yllättäen ja niin silleen odottavasti, tai siinä niinku ei osannut odottaa, että näin niinku se tapahtuu ihan normaalisti, niinku luonnollisesti, kun alkaa toimia keho normaali tapaa ja sä syöt sitä samaa määrää ruokaa, niin tietenkin sitten tulee niinku kasvua ja leveyttä sen puoleen. Oliko sulla ulkonäköpaineet silloin siitä, että sä olit tosi laiha? Oliko siihen aikaan siitä niinku... No siis kyllä se oli vähän silleen, että siihen ei osannut taas niin paljon kiinnittää huomioon. Mutta taas siinä kohtaa, kun ei enää housut enää mahtunut jalkaa ja paino jäi pieneksi ja tälleen poispäin, niin sitten se niinku huomasi, että nyt on tullut vähän sitä massaa niinku jonkun verrankin niinku siinä kohdassa. Sitten se enää ei niinku tuntunut oikein silleen kivalle, ja sitten kun se asia koitti jotain muuttaa, niin tuntui, että se ei niinku auttanut mihinkään, vaan se paino vaan tuli lisää ja lisää. Kyllä. Miten sä sitten koit sen, että kun me ollaan eletty niin pitkään yhdessä, mä tiedän nämä kaikki vaiheet ja niin kun on nähnyt sen asian todella läheltä, niin koitko sä sen niin kuin enemmän niin kuin sen ulkonäköpaineet siinä mielessä, että sä et ole niin kuin tavallaan tarpeeksi hyvän näköinen, että susta ei voisi tykätä just sellaisena kuin sä oot, vai oliko se enemmän semmoista niin kuin oman identiteetin hakemista, että sä et tiedä yhtään kuka sä oot ja sä et riitä? Oliko se niinku semmoisia pään sisällä olevia asioita, vai oliko se vähän niinku semmoisia, että sä et vaan niinku koe itseäsi tavallaan viehättäväksi? No ehkä se just, että ei kokenut niin viehättäväksi silleen, että tietenkin niinku se tuli kaikki munkin arkiset asiat niinku alkoi painaa, sitten tietenkin kun tuolle yllättäen tuleekin paino, niin kaikki alkoi tuntua niinku raskaamaaltakin, ja niinku sitä alkoi vähän niinku tulee semmoista niinku puudutusta ja väsymystä ja semmoista just kun kaikki tuntuu niinku 100 kertaa raskaamalta, niin se vähän niinku haki semmoista, että hetkonen, että jos niinku aikaisemmin on niinku enemmän urheilua ja ollut ulkona, niin yhtäkkiä niinku tuntuu, että ei jaksanut oikein liikkua mihinkään sitten siinä. Ja aika nopeasti jäi sitten niinku jäi vaan kotiin niinku hennaille ja pleikkarin äärelle, eikä sille enää ollut oikein olla enää ystävienkään kanssa niin hirveämmin niinku tekemisissä. Jotenkin se tuli kaikin puolin vähän semmoinen jännä niinku elämänmuutos. Joo, toi on tosi... Siis nämä aiheet on mun mielestä muutenkin semmosia, että niinku sit jos mä alan peilaa vaikka omia, mulla on ihan, siis edelleen on todella isoja ulkonäköpaineita ja mä edelleen kamppailen asioiden kanssa, että kuka mä oon, millainen mä oon ja se, että edelleen kamppailen todella paljon niinku tämmöisien pään sisällä olevien narratiivien kanssa, että edelleen musta välillä tuntuu siltä, että mä en riitä. Ja mulla taas just sillä, mitä niinku Jerellä ja mä uskon, että tosi monella, ketkä kamppailee näiden asioiden kanssa, niin on ehkä se, että on omassa elämässä käynyt jotain todella radikaalia, minkä takia sä ajattelet näitä asioita. Mulla oikeastaan mä koen, että mun tämmöiset ulkonäköpaineet ja semmoiset riittämättömyyden tunteet tulee sieltä, että mua ollaan koulukiusattu koko mun kouluelämä todella rankasti. Kyllä. Minusta riippumattomista syistä. Tietenkin mä oon tehnyt virheitä, mitä mä kaadun edelleen ja oon tehnyt niin kuin mokia, mutta se, että mä oon koulukiusattu ala-asteesta melkein ammattikouluun asti todella radikaalisti ja ne syyt on ollut semmoisia, että mä en oo itse niihin voinut oikein vaikuttaa. Niin ehkä se, kun sä et oo missään kohtaa niinku saanut hyväksyntää, sut ollaan aina nähty niinku huonossa valossa ja todella huonossa maineessa, niin sulle ei ole annettu edes mahdollisuutta tavallaan siihen, että sä voisit kehua, että sä saisit niitä kehuja, että sä oot todella hyvä, tai että sä oot komea, sä riität, vaan ainoat, ketkä noita kehuja on antanut, on ollut vanhemmat. Ja se, että kun kuitenkin koulumaailma on edelleen ja on semmoista todella radikaalia myös, että siellä tietynlaiset ihmiset menestyy ja on ehkä sen kouluajan kuulia jätkiä, mutta sitten taas ne, ketkä on vähän tavallaan rappusten alemmalla puolella, niin niitä kohti syljetään ja ne nähdään tavallaan saman tien todella ällöttävinä, vaikka ne ei ole sitä. Kyllä. Tuohon käy pakka, niin kuin sanoin itsekin, kun tietenkin tuli niitä poissaoloja, tuli jonkun verran yläasteella ja vielä ammattikoulussakin tätä vaivaa vielä jatkuikin aika isostikin, niin siellä tuli niitä poissaoloja sen verran, että kun just siellä yläasteen aikana alkoi muodostua ne kaveriporukoita ja tälleen koulussakin, niin siis kun itse ne eivät näkynyt viikkoa siellä koulussa, niin eihän mä sitä enää huolittukaan niihin porukkoihin mukaan. Se oli aika semmoinen, sitä luuli jossain kohtaa, että on paljon ystäviä vierellä, mutta sitten ymmärsin sen, että kesken niissä
niinku ystävistä oikeasti on sun vierellä silloin, kun sä niitä tarvit. Niinpä. Et sitten tuli tosi ulkopuolinen olo niinku yläasteen aikana ja sitten vielä jatkui niinku ammattikouluun asti. Että sielläkin joku Neppe sanoi, että mitä mä täällä teen, että mä en tule ikinä valmistua miksikään. Niin kyllä aika nopeasti niinku pilasi sen päivän koulussa. No kyllä. Mutta tällä hetkellä nyt ollaan ammattikorkeakoulussa. Että mä en tiedä, mitä sitten meinas asialla, mutta tällä hetkellä menee tosi paljon paremmin. No niin, joo, se on hieno kuulla. Itse pystyn kyllä samaistumaan tuohon niinku, painoon ja niinku siihen pyöräyteen. Itse olin oikeastaan 9-luokalla asti, niin en ollut hirveän pitkä, aika lyhyt poika. Ja sit niin normaali painoinen, mutta vatsa oli vähän isompi kuin mitä ehkä niinku jengillä, joka urheili. Niin kyllä mua niinku ala- ja yläasteena, kun haukuttiin läskiksi niinku päivästä toiseen koulussa, niin kyllä se oli sellainen, mikä niinku toi itselle hirveät paineet siitä. Ja ei siinä ollut, mä liikuin silloin aika paljon niinku siihen aikaan ja söin ihan normaalisti kaikkea. Ja sitten kun kasvupyrähdys tuli, niin totta kai se niin sanotusti vatsa katosi sitä pyöräyttä hävisi, mutta muistan silloin, että se oli niinku ironista vielä yläasteella, että mua haukkui läskiksi niinku päivästä toiseen kaveri, joka oli, voin sanoa, että niinku 1,5 kertaa niinku lihavampi kuin minä. Et siihen aikaan mä mietin, että mikä ihmeen homma tää on, kun jengi vielä niinku muutkin siitä sano. Ja nyt kun mä oon itse katsonut niinku kuvia jostain 10 vuoden takaa yläasteen ja aamisan alkujen ajoista, niin mä katson, että mä oon ollut ihan hirveä luuviulu vielä oikeasti niinku siihen aikaan, että mä en ollut niinku oikeasti lihava siihen aikaan. Kyllä. Ja nykyään taas omaksun pyöräyteni oikein. Ja se on niinku vallan mainiosti. Ja se, että ihmisillä kestää niinku tavallaan se oma aikansa löytää se oma identiteetti. Niinku, mä sanon, että mä oon edelleen matkalla ja se, että mä oon kuitenkin niinku elämässäni kokenut niin radikaaleja asioita, että mä en tule niistä niinku ikinä pääsemään yli. Mutta siis asiat on niinku nyt silleen summa summarum todella niinku hyvin, mutta edelleen niinku sieltä asti mä kamppailen päivittäin tiettyjen asioiden kanssa ja se, että et niinku, mä oon ollut todella pyöreä kans niinku lapsesta asti ja silleen, että mä oon niinku yrittänyt todella paljon nähdä siihen, että mä oon ollut myös itseni kohtaan todella ulkonäkökriittinen. Mua on aina kiinnostanut niinku vaatteet, kyllä. Mua on kiinnostanut aina niinku pukeutuminen, se miltä mä näytän. Ja sitten kun se, että sä näet niinku itse siihen ihan hirveän vaivan, mutta sitten se, että sä et saa ikinä sitä, niinku, että sä et saa, vaikka sä mitä tekisit, niin sä et vaan saa niitä kehuja. Jep. Ja sitten niinku, mikä tulee niinku silleen myös peilata niinku tätä nykymaailmaa on myös se, että kun mä oon ihminen, joka tykkää niinku kehua itse. Mua ei välttämättä kiinnosta se, että saanko mä sitä samaa takaisin, mutta se, että mä tykkään antaa ihmiselle hyvää mieltä. Ja sitten se, että niinku, mikä musta tuntuu todella pahalta katsoa vierestä, on se, että kehuja aletaan pitää nykyään niin itsestäänselvänä. Että, tai se on niinku todella pelottava ajatus, että jos sä sanot jollekin vaikka, että sä oot todella kaunis tai hyvän näköinen, niin se ei joltain ihmiseltä enää tunnu missään. Se ei enää tunnu miltään, koska niille ihmisille ollaan sanottu sitä niin paljon. Jep. Itellä myöskin muista silloin nuorempana teini-ikäisenä, kun ekan kerran, silloin kun Tinderissä ei ollut V-ikäraja K18, niin pystyi liittyä niin sanottuna lapsena sinne vielä. Niin, muistan silloin, mä mietin, niin kun mä ajattelin, että onko mä ihan jäätävä niin ruma jätkä, kun ei silloin ei matcheja tullut silloin teiniäsi ihan hirveästi, mutta sekin on taas aikuisena, kun Tinderissä pyörinyt jo muissa deittiäpeissä ja tullut enemmän matcheja, niin käynyt treffeillä paljon, niin sit huomannut, että en mä ihan perseräjän näköinen vissiin olekaan. Et sekin on tullut. Itse on ollut oikeastaan koko aikuisikäni tosi sinut sen kanssa, että miltä mä näytän. Ja jos mä näytän pöhöttyneeltä, niin sit mä en niinku safkaa vaan niin paljon. Ja mulla on vielä se, että kun mulla tulee kaikki niinku poskiin, ja sit mä näytän joltain pallokalalta naamasta välillä, mä katson, että hyi saa. Mut sit sekin on taas pari päivää myöhemmin, mä oon okei, että mä en safkaa nyt ihan niin paljon, tai hiivajuomia ihan niin paljon, niin katoo aika nopeasti, että aika niinku pienellä niinku effortilla nykyään saa itsestään sitten taas sen näköisen kuin mitä haluaa. Mutta yksi mikä oli oikeastaan, mikä mulle tänä ajatuksen tästä jaksosta toi, on oikeastaan mikä ei niinkään ulkonäköpaineita tuonut, mutta niinku ketutusta on niinku parran kasvu. Se on niinku ollut itselle, no siellä parta kasvaa, mutta se on ollut jo itselle niinku silloin 16-17-vuotiaana, kun ei kaikilla vielä edes parta kunnolla kasvaa, mutta itsellä oli pari vuotta nuorempi kaveri, jolla rehotti oikein huolella oikein mintis parta. Tästä puhutaan Jere ihan niin kuin mun ja sun ystävyyssuhteesta. ja edelleenkin nykyään 26-vuotiaana mulla on täällä niin kuin häpykarvoa, tuo niin kuin
leuket täynnä tuollaista kiharaa pikkukarvaa, ei vaan niinku lähde kasvaan kunnolla, niin nykyään mä vaan annan sen kasvaa tohon ja tästä eteenpäin se ei kasva, ja sitten mä ajelen sen jossain vaiheessa, kun ei niinku jaksa katsella niin pois. Mutta se on niinku asia, mikä kyllä mä toivoisin, mun mutsi ei tajua sitä, että miksi sä toivot partaa, mä sanon, koska mä haluan, että mulla on leija parta, mulla on pitkä tuohea parta. Joo, ja siis kun me ollaan eletty tätä just siis silleen, että hyvä kun niinku meillä muilla ei edes niinku tavallaan alapääkarvat kasvu, niin Jerellä oli jo niinku rintakarvat ja hirveä parta tuossa itsellä. Et sitten niinku kaikki muut oli silleen, että mikä luolamies toi joku. Yläasteelle tuli niin hyvä kun ensimmäinen se fiilis, kun sä niinku huomaat, että nyt on niinku ensimmäiset alapääkarvat, niin se oli niinku niin miehekäs olo. Niin sitten Jere tulee, sit sä menet saunaan ja sä oot silleen, että niinku kato, että niinku, ei nyt kato vaan silleen, niinku, että sä oot niinku saunassa ja sä oot siellä niinku jes, niinku fiiliksissä, että nyt musta on tulossa mies. Sitten sä katsot siihen oikealle puolelle, niin kaverilla on niinku reidestä pohkeeseen asti karvat ja ihan hirveä parta tossa. Ja sitten mä oon sitten, no niin, että mä oon ehkä matkalla vielä. Joo, ja toinen vielä, se on hyvä, kun mullakin kuitenkin, mulla kasvaa niinku kaulasta alaspäin, mä oon Hasselhoffi niinku jalkoihin asti. Niinku kaikki, mä en tajua, miten se ei mulla, tai itse asiassa tajuan, koska oma faija, niin hän on puhunut, että hänellä itsellä alkoi kasvaa kunnolla parta vasta niinku 40-vuotiaana. Niin itse saa tässä sitten vielä geenien perusteella 15 vuotta odottaa ennen kuin se lähtee kunnolla se parta kasvaa. Mutta ei sille mitään maha. Ja yksi mikä vielä ajatus, mikä tähän tuli, oli kun nykypäivänä, tai itse asiassa tuli joku vastaan, että joku naisjulkis, hän puhui siitä, että hän oli käynyt niinku käynyt laaseroinnin ottaa niinku karvoillensa. Niin se on asia, mitä mä vähän mietin. Mä että siinä on niinku, että siinä ei karvoisi sitten tykätä niinku ollenkaan. Ei, siinä ja mä sitä niinku, minun sairas mieleeni sen mietti, kun yleensä se on niinku toi niinku alapää, mitä sitten niinku laaseroidaan. Mä mietin, että onko ihmisiä, jotka käynyt niinku käy sano vaan. Persekarvaa laaseroimassa. Että miten se niinku tapahtuu? Mennään niinku mahalleen siihen pöydälle, tällainen näin levittää sitä. Vetää sitä vakoa pitkin. Sitten asiassa tossa mulla on kokemusta, koska Oletko käynyt laaseroimassa persettä? En oo sillä, mun persettä ollaan hoidettu laaserilla 8 kertaa. Ja niinku, siis siellä peräpukamia poistettu vai mitä sulla? Sieltä poistettiin ja siis se ei ollut niinku persen reiässä, vaan se oli niinku. Nyt ei kannata huutaa varmaan tuolta. Mutta se oli niinku mutta se oli niinku siinä. Se oli vaan siis tämmönen joku tulehdus, mikä yleensä on, ja sitten kun se on siellä, niin siihen ei löydetä muuta hoitomenetelmää kuin sitten semmoinen laserhoito. Ja siis sehän oli, mä kovittelisin, että siis niinku tohon sun juttuihin, että se tehdään sillain, että se oli mullekin sillain, että se oli jotenkin niinku ehkä niinku, sitä tapahtui ehkä kerran joka toinen kuukausi, yhden kerran. Se oli ehkä maailman kauheinta. Että mä siinä niinku menen mahalleen ja mulla laitetaan semmoset sairaan hienot blehat päähän, semmoset reipanit ja mä oon siinä mahalleen ja perse paljana siinä ja joku eka tulee silleen vähän levittää niitä sun kannikoita, että se eka ottaa shaverillä siitä vähän tälleen tavaraa poikke ja sen jälkeen tulee sitten se laaseri ja sitten se näyttää sieltä, että se on tämmönen neuron kokoinen kolikko, minkä se aina vetää. Sitten sieltä kuuluu aina semmonen piip. Piip. Ja sitten se niinku, sä tunnet vaan kun sä polttaa, sit sä annat sitä, No on tommosia. Ne on tommosia. Joo, tommoista mä mietin siinä vaiheessa, kun mä näin uutisen, että joku on käynyt niinku karvojen laaseroin. Se on se eka, mitä mä rupesin siinä miettimään. Mä olin, että tästä on niinku pakko puhua. Mutta siis on, ja siis nostetaan kissa pöydälle, että näinhän se menee. Mutta siis mä haluan tiedätte, miten homma toimii. Kyllä, ja jos siellä on joku, joka on käynyt laaseroimassa persettä, niin voi laittaa meille viestiä. Voi tulla kertoa kokemuksesta, mutta joo. Ja itse sanotaan, että muusta niinku itse on ylpeä on siitä, että on niinku on miehekäs niinku. Joo. Kaikkialla muualla paitsi niinku tosta leuan alapuolelta, niinku nenän alapuolelta, hulen alapuolelta, mutta ne on näitä, mutta ja sosiaalinen mediahan nykypäivänä on se iso, mikä näitä niinku ulkonäköpainot varmasti jengille syöttää, ja varsinkin nykyään, kun kaikki kuvanmuokkauspalvelut sun muut on, millä sä saat muokattua miehenä hauiksesta ison näköiseen, naisena vaikka siitä pyllystä muokattua ison näköiseen pyörein. Niin ei se välttämättä ole edes aitoa aina mitä sä näet itse. Ja sitten vielä niin palatakseni tuohon niin omiin kokemuksiin, niin mun mielestä nämä on niin tärkeitä asioita myös puhua, koska itse on kuitenkin kokenut näitä asioita ja pystyn niin kuin ihan silleen kertomaan ehkä semmoisia asioita, mitkä voi niin kuin olla joko samaistuttavia tai sitten sellaisia asioita, mistä voi joku ammentaa jotain. Mutta niin kuin mulla oli esimerkiksi niin pahat ulkonäköpaineet, että mä niin kuin
kun mä just niinku vaikka, mä rupesin vihaamaan just vaikka karvoja. Ja mä olin valmis tekemään kaikkeni sen eteen, että mä näyttäisin mahdollisimman hyvältä. Joo. Ja sitten mä muistan, että yläasteella sitten mulla, mä muistan edelleen, että mulle ollaan niin monta kertaa sanottu sitä, että vielä kun sä oot muutenkin, mulla oli todella heikko itsetunto kaikkien näiden kokemusten jälkeen, ja sitten mulle sanottiin silti niin kuin yläasteella, kun mä mut huomattiin vaikka, että mä juttelen jollekin mimmille, niin mulle tultiin sanoa silleen ihan päin naamaa, että tajut sä, että sä et tuu saamaan ikinä yhtäkään naista. Et yhtäkään. Toi on ikävästi sanottu. Ja se kun teekö, sä oot valmiiksi on niinku lytätty niillä asioilla, niin se, että joku tulee vielä sanoa sulle tollaista, niin mulla oli todella pahat itsetunto-ongelmat, ja kiitän edelleen siis niinku luojaa oikeastaan siitä, että mä oon tässä, koska mä olin todella syvissä vesissä yläasteen aikoina, että mulla oli joka päivä semmoista, että mä pelkäsin mennä kouluun. Mä joka ilta, kun mä menin nukkumaan, niin mä niinku oikeastaan en halunnut herätä, koska mä tiesin, että huomenna on koulupäivä. Ja mutta mä kaikki hyvin pääsin sieltä kuitenkin pois, mutta siis niin kun oon huomannut silti, että mä oon nyt tässä, kun ikä on tullut, niin mä oon alkanut just hakeen sitä omaa paikkaa ja sitä, että mä tiedän, että mä oon nykypäivänä mä tiedän, että mä oon hyvännäköinen ja mä tiedän, että mä riitän, mutta edelleen mulla on silti pään sisällä se joku, joka mä vertaan todella paljon itteeni muihin. Ja sitten se, että mä mietin se, että tää on todella tyhmä narratiivi, mutta silleen, että kun mä oon sinkku, ollut niin kuin oikeastaan koko elämäni ajan, ja mä haluan kuitenkin rakkauden ja rakastua, niin mä oon jopa miettinyt silleen, että yksi syy siihen, minkä takia mä oon sinkku, on se, että mä en ole tarpeeksi viehättävä. Että mulla on ollut todella iso kynnys siihen, että mä oon päässyt noista ajatuksista niin kuin pois siihen, että se on niin kuin terveellistä ajatella niin, että se on jopa ok sanoa silleen, että mä oon niinku viehättävä, mä oon hyvännäköinen. Ja sitten niinku se, että sä tuut saamaan, että mä oon saanut sitten niinku kommentteja noista asioista, niin mä en osaa ottaa niitä vastaan. Tai mä en osannut ottaa niitä, koska ei kukaan ole antanut mulle niitä. Niin sitten kun joku tulee sanomaan, että hei, sä oot oikeasti todella hyvä tyyppi, ja että sä oot niinku komea, niin ne on niinku niin isoja asioita niinku mulle tunnemaailmallisesti, että niinku mä oon niinku, että jokaiselle ihmiselle, joka niinku esimerkiksi tätäkin ohjelmaa kuuntelee, ja voi vaikka kamppailla näiden asioiden kanssa, niin me kaikki kolme voidaan olla sitä mieltä, että teistä ihan jokaisesta on ihan mihin vaan. Jep. Ja tää on varmaan turha sanoa meidän kuuntelijoille, koska meidän kuuntelijat on 20-30-vuotiaat, eli varmaan jengi, jotka niinku tajuaa, että se ei ole ok. Niinku, älkää haukkuko ketään niinku koulussa tai somessa rumaksi tai läskiksi tai muutakaan. Se nyt meillä ei tommosia pikkulapsia on, jotka niitä todennäköisesti naamattomana somessa huutelee täällä meidän kuuntelijoissa, mutta jengi varmaan meidän kuuntelijoissa tajuaa, että se ei ole hirveän fiksua tai ok, koska niin kuin sun tapauksessa jättänyt arpia ja jättänyt niin kuin päähän vaivaa, niin siinä ei ole mittain järkeä. Joo, ja siis se, että kun sä et ikinä tiedä, että mitä se voi ajaa, mihin noi kaikki kommentit voi ajaa sen toisen. Sä et ikinä tiedä sitä. Jep. Ja sitten mulla on ollut kuitenkin semmoinen, että vaikka mä oon kokenut noita asioita, mitä en toivoisi, että kukaan ikinä niitä joutuisi kokea, niin mä mietin sen nykypäivänä silleen, että mä oon taas kiitollinen niistä, että mä oon nykypäivänä, että mä oon kokenut ne ajat, että mä voin tavallaan vaikeina hetkinä turvautua siihen, että mä oon selvinnyt tuolta. Mä tuun selviin ihan mistä vaan. Kyllä. Ja se, että nykypäivänä varsinkin miehillä on nämä ulkonäköpaineet niin iso asia, ja se, että pitää olla sixpack, pitää olla urheilullinen, mutta pääasiahan on se, että sä vaan itse hyväksyt itseäsi just sellaisena kuin sä oot. Ja sä itse tiedät, että ihan varmasti tuolla maailmalla on joku, joka välittää ja ajattelee, että sä oot just hyvän näköinen tollaisena kuin sä oot. Jep. Siinä onkin, että näin jätkeenkin kesken, niin hän nyt olla silleen, että harvemmin se tulee kehuttua kaveriin, vaikka tiedetään, että on hyvä tyyli äijällä ja komea ja tolleen, mutta en mä sitä jätkät tuosta asiaa kavereille eikä sille esille. Mitä ehkä naiset ehkä voi kehua, että onpas hieno mekko ja onpas kauniina tänään ja tolleen. Niin ei jätkät puhu noita. Meidän kaveriporukas on eri, mutta niin, se on vähän joo. Niin, mutta silleen kumminkin miettii sitä verrannoisuutta, että ainakin omasta puolestani niin en mä saa kehuja ikinä siitä, että jos mä vaikka kadullakin kävelisin, niin kun paatuu mulle sanomaan, että oppas hyvän näköinen tai tämmöistä. Pistää joku Instagram-kuva tai siellä voi joku sydän tulla joltakin ja tolle. Ei se kukaan oikeasti tule sanomaan, että onpas hyvä kuva tai että oppas komea tai niitä poispäin. Että sitten tuntuu, että naisille tulee päivittäin kumminkin. Tai sillä aika monellekin voi tulla, että saa sitä suosioa ja
kehuja niinku vähän liikaa, ketä he ei edes tunnu missään. Jep, kyllä se on jo, ihmisiä, niin. ketkä sai sen yhden hyvän näköisyyden fiiliksen, niin kuin se, että äiti kehuu, että onpas hienon vaatteet päällä. Jep. Ja mä tuun taas siihen sitten just, kun sä sanoit, että vaikka niinku naiset, että tää on todella niinku pahasti sanottu omalla tavallaan, mutta tää on vaan kylmä fakta. Naiset, ketkä on niinku, miksei jopa miehetkin, ne ketkä on saanut tavallaan koko ajan niitä kehuja, että sä oot viehättävä ja sä oot hyvän näköinen, niin se sitten ei enää tunnu miltään. Ne ihmiset, ne kamppailee ihan hirveiden itsetunto-ongelmien kanssa. Et ne on taas niitä ihmisiä, keillä on oikeasti todella, niin kun, ne ei ole löytänyt sitä omaa identiteettiä. Ja ne kamppailee niiden asioiden kanssa, että kuka mä oon ja miksi mä oon tämmönen. Et loppupeleissä voittaja on se, joka kohtelee jokaista ihmistä niin kuin itse halusi tulla kohdatuksi ja kohdelluksi, mutta se, että ei ikinä turru niihin niin kuin tavallaan kehuihin. Kyllä, ja nyt tässä kello näyttää sen verran, että mun mielestä on aika, sanotaan, että hyvä niin kuin loppuklousaus, että jokainen on hyvä sellaisena kuin on, ja jos sulla on jotain, mistä sulla on niin kuin asioita, mihin sä pystyt itse vaikuttaa ulkonäköön liittyen, niin tee asialle jotain, jos sä et ole tyytyväinen. Jos sä pidät ittees vaikka tosi lihavana ja sä et tykkää siitä, niin sä pystyt tekemään sille asialle ainakin valtaosassa tapauksista jotain. Joo, ja tohon vielä se, että niin kun mä törmäsin jonkin hyvää videoa, missä joku sanoi, että isoin oivallus hänellä oli ollut se, ja mä mietin, että sehän on just näin, että tiettyyn pisteeseen asti sä pystyt muuttamaan ittees, mutta se on vaan siihen tiettyyn pisteeseen asti. Kyllä. Et kaikkea sä et pysty tekemään ja sä et pysty muuttamaan niitä geenejä, mitkä sulla ollaan annettu. Mutta tiettyyn pisteeseen asti sä pystyt muuttamaan sun omaa ulkonäköä. Sä pystyt syömään terveellisemmin, sä pystyt urheilemaan, sä pystyt liikkuu. Sä pystyt käydä parturissa. Niin, sä huolehdit omasta hygieniasta. Kaikki nämä, niin tiettyyn pisteeseen asti sä pystyt muuttamaan ittees, mutta sä et pysty tekemään kaikkea. Ja siihen tullaan siihen, että löytää sen oman identiteetin ja alkaa hyväksymään itsensä. Alkaa niin puhumaan itsellensä niin kuin hyväksyviä asioita. Mä riitän, mä oon onnellinen, mä oon just tämmönen kuin mä oon. Niin noi on niitä avaimia, milloin sä pääset noista päänsisäisistä asioista niin kuin pois, koska noi on todella pahoja, että ne on niin kuin, kun kukaan ei sulle välttämättä sano niitä, mutta kun ne on sun pään sisällä. Näin on. Niin se, että sä pääset siitä spiraalista eroon ja sä pääset elämään tervettä elämää, niin sä et tiedäkään, kun niin kuin tavallaan onnellista ja hyvää elämää sulla voi olla. Kyllä. Se, että sä hyväksyt itsesi. Kyllä. Ja hyväksyn muut. Myös. Ja hyväksyn muut. Mutta mä veikkaan, että tästä oikeasti varmaan jossain kohtaa voi tulla jopa osa 2. Kun tästä on kyllä, meillä jäi tosi paljon tarinaa. Joo, nyt tulee vähän kello vastaan, mutta jatketaan kun kello tikittää. Ei, jatketaan tästä vielä toisella kertaa. Jatketaan vaan. Onko somet vielä nopeasti tähän? No on tullut jo alussa ja ne on vaikka ruutuun tulee. Ne tulee vähän näin nyt tällä hetkelläkin parhaillaan. Että ne löytyy TikTokista, YouTubesta ja Spotifysta, kaikki nimellä Kuka kysyy. Joo. Seuraa ottaa haltuun. Oli hei hieno keskustelu. Kyllä. Tää oli niinku, mä veikkaan, että tästä jokainen meistä sai ainakin joitain vastauksia. Mahdollisesti, jos pystytään jollain tapaa olla myös apuna joillekin, niin sehän on kaikista hienoin asia. Näin on. Kyllä. Ja edelleen, mitä alussa mainittiin, niin jos se on huonon itsetunnon, tai vaikka hyvänkin itsetunnon omaavia naisia, niin mulle saa laittaa viestiä. Otan kaikki vastaan. Ota elämästä irti kaikki, minkä saat. Ja muistakaa, että elämä on ihanaa. Elämä on life. Näin on, nauttikaa. Hei mitään. Hei kiitos tästä taas jätkät. Kiitos. Seuraavaan kertaan. Seuraavaan kertaan. Ei muuta kuin morjes. Morjes.